Lähdetään tarkastelemaan esimerkkitehtävää yhdensuuntaissiirtymästä, jossa päästään käyttämään taittumislakia eli Snellin lakia sekä hyödyntämään trigonometrian oppeja. Tehtävän mukaan lasersäde saapuu 52 asteen tulokulmassa ilmassa olevaan lasilevyyn ja sen paksuuskin meille on annettu, se on 3,5 senttimetriä. Lasin taitekerroinkin on meille annettu, on 1,50 ja kysytään nyt sitten, että kuinka suuri yhdensuuntaissiirtymä tapahtuu. No, kuten nyt kaikissa fysiikan laskutehtävissä, niin ihan alkuun on fiksuinta merkitä kaikki arvot, mitä meille nyt on annettu. Meillä on tuo tulokulma annettu, lasin levyn paksuus, joka on nyt merkitty kirjaimella H. Ilman taitekerrointa ei ole annettu, eikä ole annettu myöskään mitään lämpötilaakaan. Ja näin ollen voidaan siis olettaa, että ollaan NTP-olosuhteissa, eli Normal Temperature and Pressure, jossa nyt sitten ollaan 20 asteen lämpötilassa. Ja tyypillisesti nyt sitten tämän tyyppisissä laskuissa niin otetaan silloin ilmalle taitekertoimaksi 1,00. No, tullaan ilmasta, tullaan lasiin ja lasille taitekerroin on annettu 1,50. Se on se N2. No niin, hyvä. Siinä nyt sitten meidän lähtöarvot onkin. No ihan jotta tehtävää pystyy hahmottaa paremmin, niin olisi hyvä hahmotella tilannekuva. Itse olen tuossa Draw.iolla viritellyt tämän sorttisen kuvan. Tämä on ihan mukava piirto-ohjelma, ilmainen, niin sillä itse asiassa huomasin, että on huomattavasti helpompi kuin LibreOffice Drawlla piirtää, niin suosittelen, että kannattaa tätä testata, jos ette ole vielä käyttänyt. No mitäs mä oon tämän hahmotellut? No mä oon hahmotellut, että mulla on täällä tää lasersäde, joka tulee nyt sitten tuossa 52 asteen tulokulmassa, joka on merkannut tuossa alfa 1. Se tulee optisesti harvemmasta ilmasta optisesti tiheämpään lasiin, jonka nyt sitten näen näistä taitekertoimista, eli mitä suurempi taitekerroin, sitä optisesti tiheämpi aine meillä on. Kun valonsäde tulee optisesti harvemmasta optisesti tiheämpään, niin tällöin se taittuu normaaliin päin. Eli normaalihan on meillä täällä näillä pisteillä merkitty tässä tämä tämmöinen, joka on nyt sitten kohti suorassa meidän rajapinnan kanssa, eli ilmalasi rajapinnan kanssa. Eli tulokulmahan saadaan nyt sitten tästä normaalin ja tämän tulevan valonsäteen välistä, eli se on meidän tulokulma. Taitekulma on nyt sitten normaalin ja tämän taittuneen lasersäteen välinen kulma. Nyt kun tämä meidän valonsäde taittuu normaaliin päin, niin tämä meidän taitekulmahan tulee olemaan pienempi, mitä se on tuossa alkuun. Niin nyt sitten huomaatte tässä, että mä oon merkannut myöskin tähän toisenkin kulman, tuon delta-alfan. Niin tämä delta-alfa ja alfa 2 on tässä nyt sitten periaatteessa yhdessä. Niiden summa on meillä nyt sitten tavallaan yhtä suuri kuin tämä alfa 1. Ja tähän voidaan siis perustella ihan sillä, että nämä on nyt meidän ristikulmia. Ristikulmat ovat yhtä suuret. Eli alfa 1 on yhtä suuri kuin alfa 2 plus tuo delta-alfa. Me tullaan myöhemmin tarvitsemaan tuota delta-alfaa, jolla me nyt sitten voidaan ratkaista sitten meidän yhdensuuntaisiirtymä, jonka olen tuohon kuvaan myöskin merkannut kirjaimella D.
eli kuinka paljon valonsäde siirtyy sivusuunnassa. Siitähän tuo yhdensuuntaissiirtymä tarkoittaa. Eli nyt sitten jos meidän valonsäde kulkisi pelkästään ilmassa, niin sehän jatkaisi tuossa näillä katkoviivoilla, niin jatkaisi tälleen suoraan tuosta eteenpäin. Mutta nyt kun tullaan optisesti harvemmasta, optisesti tiheämpään aineeseen, niin se taittuu sitten tuohon sitten normaaliin päin. No nyt sitten olen myöskin tähän merkannut tämän lasilevyn paksuuden. 3,5 senttimetriä on merkannut sen kirjaimella H. Ja sitten mulla on myöskin täällä tuo merkitty kirjain S. Niin tämä on nyt se matka, jonka meidän valonsäde kulkee tässä meidän lasilevyssä. Senkin olisi voinut tähän vielä merkitä, että S on tuo lasissa valonsäteen kulkema matka. Sitä tulemme myöskin tässä ratkaisemaan. No ihan ensinnäkin tietysti tätä tehtävää, niin miten nyt sitten lähdetään purkamaan, niin taittumislailla eli Snellin laki. Meillä on tulokulma tiedossa, tuo taitekulma alfa 2, niin sehän meidän täytyisi tässä selvittää. Tiedämme nyt sitten meidän väliaineiden taitekertoimet, eli N2, eli mihin tullaan lasiin, sen taitekerroin on tiedossa, ja N1 on sitten meillä tämän ilman taitekerroin, niin nyt saadaan muodostettua tätä kautta V-verranto, eli sin alfa 1 per sin alfa 2 on yhtä suuri kuin N2 per N1. Ja tästä verrannosta me halutaan tuo taitekulma alfa 2. Sehän nyt sitten voidaan ratkaista helposti joko T-Sparen solve-toiminnolla tai GeoGebran ratkaisetoiminnolla, tai toki voitte sen ihan itsekin manuaalisesti pyöritellä näin. No nyt sitten tullaan sellaiseen kohtaan, joka on äärimmäisen tärkeä. Eli nyt teillä pitää olla laskin-asetukset asetettuna siten, että teillä on asteet siellä. Ennen kuin te sijoitatte nuo arvot, niin varmistakaa, että teillä on asteissa se. Ja sitten kans yksi erityisen tärkeä juttu, että testaatte. Mä ehkä suosittelen, että te teette tämän näin, että kokeilette vaikka tämän samalla esimerkillä, niin kirjoitatte ne arvot ja katsotte, että saatte samat likiarvot suurin piirtein tuosta teidän laskimella ulos, koska esimerkiksi GeoGebra CAS laskin toiminnolla, niin siellä kun laskette, niin tuo alfa 1 kulma, niin että sen täytyy olla asteissa, ja miten se onnistuu, niin teidän pitää laittaa perään astemerkki. Jos ette sitä tee, niin tuutte saamaan väärän vastauksen ja väärän likiarvon, niin täältä ei tule sitten oikeaa kulmaa. Et olkaa tarkkana sen kanssa. No tuohon mä nyt sitten sijoitin nuo arvot ja sain nyt sitten likiarvoksi sin alfa 2 0,525. Ja miten nyt tuosta tuon alfa 2 saa, niin sinifunktion käänteisfunktiolla arkussinillä, eli sin potenssi miinus 1 saadaan yhtälön molemmin puolin tuo sini tuosta pois. Mä nyt on tuon SpeedCrunchilla laskenut. Siellä mulla oli asetettu tosiaan asteina tuo, ja arcsin on siis sama asia kuin tuo sin potenssi miinus 1. Ja sieltä nyt sitten sain tuollaisen taitekulman, eli 31,7 noin. Eli käy ihan järkeen, että nyt tullaan optisesti harvemmasta optisesti tiheämpään aineeseen, jonka seurauksena nyt sitten meillä tulokulma on suurempi kuin taitekulma. Eli meidän tuo valonsäde taittuu normaaliin päin. Ihan oikealta kuulostaa.
No nyt sitten lähdetäänkin tarkastelemaan nyt näitä suorakulmaisia kolmioita. Et meillä on täällä tämä vasemmanpuoleinen suorakulmainen kolmio ja sitten tämä toinen suorakulmainen kolmio tuossa noin. No tässä vasemmanpuoleisessa suorakulmaisessa kolmiossa niin me nyt sitten halutaan ratkaista tuo S, eli tuo laservalon kulkema matka tässä meidän lasissa. Ja mites me nyt sitten se saadaan, niin trigonometrian avulla, koska nyt siis meillä on suorakulmainen kolmio ja me ollaan tässä näin, eli meillä on tuo kulma alfa 2, me katsotaan tänne päin, tänne näin tästä, eli me katsotaan aina kohti vastaista kateettia, eli meillä on vastainen kateetti ja viereinen kateetti, ne on nyt niitä suorakulmaisen kolmion sivuja, jotka muodostavat 90 asteen kulman. Ja sitten meillä oli myöskin kolmas sivu suorakulmaisessa kolmiossa, joka on nyt se pisin sivu, ja se on nimeltä hypotenuusa. Eli nyt siis meillä on tiedossa teidän kanssa nyt sitten tuo viereinen kateetti, eli tässä tämän kulman vieressä oleva kateetti, mutta me halutaan ratkaista teidän kanssa hypotenuusa. Eli saadaan tästä nyt siis muodostettua yhtälö, että itse asiassa kosiini alfa 2 on yhtä suuri kuin h jaettuna s:llä. Tätäkään jos ei muista, niin ei hätää. Taulukkokirjoista löytyy nämä sinin, kosinin ja tangentin määritelmät. Eli näkee sitten sieltä, että mistä muodostuu mikäli. Sinihän oli vastainen kateetti jaettuna hypotenuusalla. Kosini on viereinen kateetti jaettuna hypotenuusalla ja sitten tangentti oli vastainen kateetti jaettuna viereisellä kateetilla. Mutta tässä tapauksessa meillä nyt on tuo kosini. H me tiedetään. S halutaan ratkaista. Alfa 2 laskettiin tuossa vähän aiemmin. Niin ratkaistaan tämä yhtälö S:n suhteen näin ja sijoitetaan arvot. Kannattaa tosiaan pitää niitä likiarvoja tai tallentaa laskimenne, niin saatte mahdollisimman tarkkoja arvoja tästä. Koska jos rupeatte jo tässä vaiheessa pyöristelemään liikaa, niin lopulta emme tule saamaan oikeaa vastausta, että tulee kyllä sitten heittämään. Niin tämän kanssa myös tarkkana. No tästä nyt siis saadaan, että noin 4,113 senttimetriä meidän valon säde. Tuo laservalo kulkee lasissa. No mihin me nyt sitten tätä tietoa tarvitaan? No mehän tarvitaan sitä nyt sitten tähän suorakulmaiseen kolmioon, tähän näin. Koska mehän siis halutaan selvittää tuo D eli yhdensuuntaisiirtymä. Eli kuinka paljon tuo meidän laservalo siirtyy tai taittuu kulkee tätä tavallaan, että jos se kulkisi ilmassa, se etenisi niin kuin näitä katkoviivoja pitkin, mutta nyt kun se tuli tähän optisesti tiheämpään aineeseen, niin se taittui normaaliin päin, niin kuinka monta senttimetriä se nyt sitten tässä nyt sitten siirtyi. Eli kuinka paljon valon säde siirtyy sivusuunnassa. Näin. Katsotaan tuota tilannetta. Eli nyt lähdetään tarkastelemaan tätä suorakulmaista kolmiota tässä. Eli S meillä on selvitetty. Mikä me tarvitaan, niin tuo delta alfa. Eli delta alfa, mistä se nyt siis tulee? Nythän meillä tämä alfa 1 ja alfa 2 ja delta alfan summa, nämä kaksi, jos tämä ajatellaan yhtenä kulmana, nämä kaksi kulmaa tässä, niin nämähän ovat yhtä suuria kuin tämä alfa 1, koska ne ovat nyt ristikulmat. Siitähän me nyt sitten voidaan ratkaista tuo delta alfa, eli jos alfa 1 on yhtä suuri kuin alfa 2 plus delta alfa, niin delta alfa saadaan, kun alfa 1 vähennetään tuo alfa 2 kulma, eli tulo- ja taitekulma
vähennetään toisistaan. Näin. Eli tämä meidän delta-alfa, siis tehän voitte sen merkitä vaikka alfa kolmoseksi, sillä ei ole väliä millä, tai beetalla, gammalla, millä ikinä nyt sitten merkkaatte. Itse käytin nyt sitten tuota delta-alfa-merkintää, eli muutoskulmaa tuossa. Eli nyt meillä on tämä kulma tiedossa. Me tiedetään myöskin tämä laservalon kulkema matka lasissa. Eli meillä on kulma tiedossa tästä suorakulmaista kolmesta sekä tämä hypotenuusan pituus. Niin nythän me voidaan ratkaista sillä tämä meidän siirtymä tästä, tuo D. No millä trigonometrisella funktiolla se nyt sitten saadaan? Katsotaan. Eli me ollaan tässä kulmassa, me katsotaan kohti vastaista kateettia, eli kohti D:tä. No D jaettuna S, eli vastainen kateetti jaettuna hypotenuusalla, niin sehän on sini. Eli saadaan tästä yhtälö sin delta alfa on yhtä suuri kuin D jaettuna S. Ja yhdensuuntaissiirtymä halutaan tuosta selvittää. Oho, tässä on pieni kirjoitusvirhe sattunut. Sen korjaan kyllä, älkää huoliko. Niin D saadaan tuosta ratkaistua siten, että tuo S kerrotaan sin delta alfalla. Näin. Sijoitetaan meidän annetut tai ratkaistut arvot ja siitä sitten saadaan noin 1,43 senttimetriä. Eli sen verran tuo meidän laservalo sitten tuossa yhdensuuntaissiirtyy. Näin.